No niin, morjesta taas. Ja mä katsoin tossa vähän tota Let's... Joo, moi. Eli, mä menin ton tuolta vivun tai jutun nostamaan ylös siinä yhdessä viimeisessä osassa. Niin mä en ois tajunnut muuten kyllä tätä myöskään. Että täältä pitää mennä vetämään ne kaksi vipua ylös, jotka on siellä. Ja ne muuten ne orbit, niin ne on jotain timantteita, jotain tämmösiä. Ja ne pitää laittaa jonnekin. Mä en oikein tiedä, mä en ottanut siitä vielä orbeista selvä, mä halusin jättää jotain jännitystäkin. Mä vaan tiedän, että ne on jotain ihmeen timantin näköisiä juttuja. Nää pitää nostaa ylös. Näin. Sitten ne ovet pitäisi olla siellä auki. Päästään tääkin. Oho, väärä. Tää Amnesia Let's Playkin päästään sitten läpi. Tää taitaa olla aika viimeinen kenttä. Daniel, you have gone too far. I have to stop you. I can't let you proceed any further. I'm sorry, my friend. Et sä pysty pysäyttämään mua. Mä oon nyt vauhissa. Sitten noin ovet on auki tuolla. How are things coming? You got the doors open? Good going. I knew you could be. Yep. Nice. No, mitäs mä tosta hyödyin? Joo. Toi mun kai pitää heittää se alttari. Tutkitaas nää... Ai niin, olisiko siellä ollut jotain orbeja? Ketties. Olisiko mulla... On mun lamppuöljy. Joo, ei täällä taida olla. Jatketaan matkaa. Hetkinen, mikä toi oli? Se oli vaan verta. Oi saatana, tää vie toiseen paikkaan. Mennään katsoa, mitä täällä on. Ai, mulla ei oo enempää. Toi vie taas toiseen paikkaan. Jep. Mennään sit tämä kattomaan ensin. Joo, tässä on pitkä käär. Bla bla bla. Nimikko on mennyt paskaksi. Tää paikka suunnilleen huutaa, että täällä olisi orbi. Tai joku mikä se nyt olikaan. No, kerta kun mä oon nyt täällä, niin mennään tänne.
Vai olisiko sinne toisen paikkaan pitänyt mennä eko? No, eikä sillä väliä ole kumpaan menee. Ainakaan pitäis olla. Toivottavasti. Täällä on onneksi valosaa. Kaksi ovea ja alaovi. Mennäs tänne. Okei. Kyllä Daniel on tehnyt... Mikä toi merkki onka? Mä en nyt muista tota merkki. No, väliäkö sillä? Pentagrammi se oli. Jep jep. 15th of August, 1839. Fuck. The blood wards are failing. The shadow beckons, and its cry disarms my actions. Hurry. No time to spare. You have to kill another. Alexander produces a knife. He wants me to cut the flesh. Do it. Save yourself. He is a murderer, Daniel. He is evil. A cold-blooded killer. Hurry! Alexander, you must let me be. I have to concentrate. Paint the man, cut the lines, cut the flesh, watch the blood spill, let it come! Please, I didn't do anything. Paint the man, cut the lines, paint the man, cut the lines! Please, the man cries. Now you see. I did well. One life for another. You hear me, guardian of the orb? I did all this for you. Now, once more, withdraw your shadow from my domain. Oi vittu! No, ei tästä pääse pois, niin... Alexander, there isn't much time. Vittu, tää on pelottava. We must act swiftly. I will do whatever it takes. Okei. Ah, moi. Kuis menee? Joo. Mitäs mä vähän härnään sitä äijä? Saatana, toinen äijä. Ah, mitäs tää sitten? Ei saatana tämmönen sokkelus, jos täällä on monta paikkaa. Samassa paikkaa. Tai siis niinku, että on toinen paikka, ja vielä on toinen paikka. Täyttekö tässä? Menee ihan sekasin. Ja mä en muuten heiltä nyt hiirtä. Nyt mä heiltä. Ei saatana tämmönen... What are my intentions, Daniel? Salvation. It used to be yours, but now you only seek misplaced revenge. How do you justify your violence? Is it for the greater good? Are you doing the world a service? It is you who caused all this pain and death. If you had accepted your fate and submitted to the orb when you first discovered it, none of this would have happened. It is curiosity in league with your selfishness that is killing us both. Niin, kaikki on meidän syytä. Mikäs vitun monumentti täällä on? Ei vittu, mä pelästyin oikeesti. Oh! Vitun kusipää! Oh. Kirjoituslaitteet.
alkaa hänkyttää. Täällä on... Ai, kato! Jes, ensimmäinen orbi. Ois! Oi saa... Joo, älkää menkö sinne. Ikinä. Uis! Vettä. Tää Alexander on nyt vähän sokissa, niin... Mennyt tähän valoon. Jep. Ihan paniikissa. Mä oon tässä valossa hetki aikaa, niin... Se vähän rauhoittuu. Ehkä. Toi on pirullinen. Mä nyt viittis hirveesti kuluttaa tuota lamppua, että nyt on pakko selvittää tällä. Mikäköhän päänpistos tuossa oikeesti tuli, että mä haluaisin mennä tuonne sisälle. Mä haluaisin vaan testaa sitä. Okei, mistäs mä ylitän tänne? Tästä. Tää on niin saatana pimeä, niin ei enää mitään. Mennään sittenkin tänne. Ei saatana. Sitten kun... Täällä ei oikeesti näe mitään, että Alexander on ihan paniikissa. Olisi kyllä minäkin. Niin sitten... Tää on vaikea ohjaa. Hetkinen, mitäs tuolla oli? No ettikää minut. Minä piiloudun ovelasti. Noniin, nyt Alexander alkaa olla normaali. Alexander! Daniel! Vittu mä sekoitan nää, anteeksi. The wheel is good for keeping your victim still during the procedure. They can be bound around the circumference or simply stretched across, tying limbs to the spokes and rim. All tools are by this point useful, and you may administer the torture in any way you like. But the forte of the wheel is the gaps. When you have decided that the victim shall die, you can smash their limbs with a hammer, making them fold in between the frame. But they'll die. Too quickly, I mean. No, don't worry. The human body is much more resilient. They can survive for days until they finally succumb. Tässä ei taida olla mitään, mutta kun tää... Tuo... Hammeri. Jep jep. Mutta Alexander tosiaan on paha ihminen ja... Ja mä oon nyt pari kertaa sekoittanut tän Alexanderin ja... Danielin keskenään. Niin älkää hämmästykö siitä. Mä en... Luulee, että mä pelaan Alexanderilla, vaan mä tiedän, että mä pelaan Danielilla, mutta mä välillä sekoitan ne keskenään. Olen syvästi pahoillani, jos jotakin häiritsee se. En. Mikäs vitun monsteri sitä nyt tulee? Tärisee paikat, saatana. Miks
tää muuten punainen paikka? Onks tää niin veressä tai jotain? Tai onks tää jotain sumuu? Tai mitä tää on? Tuleeks joku tänne? Kuulostaa siltä ainakin. Just kurkkaa, kun se on siinä. Nyt Danielin vointi, okei, hyvä. Älä ala vaan, että pisteet siihen. Se ei oo mukava. Toivottavasti se zombi ei huomannut mua, kun mä kurkkasin tosta. Jep, nyt se aika kävi lähti pois varmaan. Okei, mulla on nytten kaksi näitä. Niitä pitäisi olla kolme mun tietäkseni. Eli yhden pitäis vielä löytyy. Nyt kun toi zombi tosta lähtee vihdoinkin, niin vittu sillä kestää kauan. Niin sitten sitten mä etin sen toisen orbin. Eli mun tietäkseni pitäis olla kolme, kuten sanoin jo. Sunnottaako täällä, että monta orbia niitä ois? No, ollaan sen varalta, että niitä on vaikka 4 tai 3. Katsotaan, mitä löytyy. Sitten mä menen täältä helvettiin ja menen katsoa sen toisen paikan. Ja jos sieltä löytyy jotain kivaa, niin mä otan ne tietenkin. Jenneen. Ja sitten kun mä pääsen täältä paikasta pois, pääsen sitä Aleksanderia vastaan fightaamaan, niin sitten se oli siinä, tää peli. Kylläpä se nyt jaksaa kävellä tossa. Kas mä oon tämmöisessä umpikujassa, että se ei lähde kävelemään minnekään, se on vaan kiertäytys ympyrä. Vai nytkö se lähti? Musiikki on ainakin päällä vielä. Se on tossa. Jep, mä jatkan nauhoitusta sitten, kun mä oon päässyt tästä zombista eroon. Se on vähäks aikaa morjesta. Noniin, back taas. Mä nytten olin tuolla koko ajan, niin mä lähdin nyt tänne. Niin mä tuli ajatus, että pääsekö tästä ylös. Se nyt tulee se zombi tuolta, että mä ootan, että se lähtee takaspäin. Se karjasee tossa ja lähtee takaspäin. Sitten mä yritän yrittää tota nopeasti tosta. Juoksen tonne puolelle ja katon, mitä siellä on. Veikkaa, että se on tässä niinku... Hei, nyt se lähti. No niin, jatketaan matkaa. Mä olin kai liian lähellä sitä zombiin, niin se... Aha, jotenkin tuo. Niin se taisi jäädä jotenkin lagittaa vähän niinku siihen. Toisin sanottuna. Voi saatana. Musta tuntuu, että mä pelästyn tähänkin kohtaan. Älä tee mitään. Please. Okei. Eli tää on ihan harmiton. Mitä sillä on oikein syötetty?
Oi eläinraukka, kuulkaas. Hyi saatana. Jep jep. Ei ollut tärkeämpää tekemistä täällä. Onks tässä jotain orbeilla istolla? Ahaa! Noin. Niitä oli siis kolme. Ja nyt vittuun täältä suoraan sanottuna. Jos mä osaan täältä pois. Vaikka. Missä vitusta mä tulin tänne? Tästä. Jes. Vähän mä olin ovella. Mä kiersin sen zombin siitä. Nice. Very nice. Joo, ja musta jotenkin tuntuu, että ne ruumiit on tästä hävinnyt. Joo. No, muopas ei kiinnosta. Mä näen helvet täältä nyt pois. Vai olikohan tää eri paikka? En tiiä. Aivan sama, kunhan pääsis itse hirveästä punaisesta paikasta pois. Joo, on tää sama paikka. Noniin. Sitten tämä... How are things coming? Incredible! You found Violet! Haluisitko muuten näitä? Then there might still be a chance. Listen carefully. Alexander is working on opening a gate. A door to another world. It's where he wants to go. If you could put your anger aside, let him open the portal before you take your revenge. Joo, toi kertoo jo yhdestä jutusta, mitä mun pitää tehdä siellä Alexanderille. Eli siis, jos mä nyt oikein tajusin ton, niin mun pitää heittää, tai kun mä luin sitä alussa osa ykkösessä, mä muistaakseni sanoin, että mun pitää heittää joku pää siihen portalliin, että se tulee hyvä loppu. Tai sit mä menen itse sinne portaliin, tai sit mä annan, että Alexander tekee sen rituaalin loppuun, että se menee itse sinne portaliin, mutta se on huono lopetus. Mutta joo. Tämmönen hieno iso paikka. Miltäköhän oikeesti tuntunut olla tommosessa häkissä? Ja miksi noin piikit on ulkopuolella eikä sisäpuolella? No. Aivan sama. Vilkas taas tänne ylös sekasen. Pikaseen. No. Vittu, kun on tönkkö. Ah, moi Alexander. Mikäs tämä on? Stringit. Jumalauta. Siellä oli käärö, siellä ei mitään. Sielläkään ei mitään. Laitetaan tää ovi varmuudeksi kiinni. Noin. Yllätys, yllätys. Öljylamppua tarvitaan aina. Joku kirja. Mulla ei tee mitään koskaan. Koska näitä tauluja heiluttaa. Jotenkin... Tässä pelissä kaikki voi olla mahdollista melkein. Nyt tästä pelistä voi melkein sanoa, että sä voit kokeilla ihan mitä vaan. Se voi olla oikein. Mä en oo tottunut semmoseen. Tottuu vaan semmoseen, että joka
tuntuu peli pelin kannalta silleen järkevämmältä, mutta en mä oo koskaan ajatellut, että noita esineet voisi yhdistää ja sit tulee joku ihmeen lisää juttuja ja kaikkea tämmöstä. Tää on vähän sellainen ongelmanratkaisu juttu ja se saattais kestä, kun jos mä ite näitä tekisin yksin kokonaan. Mutta siksi on netissä apua. Ja vitun pelottava paikka muuten taas. Taas tää ovi kiinni, niin voidaan keskittyä tähän olennaiseen. Joo. Onko siinä niinku välähdytty semmoset, että mitä siellä on niinku tehty? Kait. No mitäs mun pitäis täällä niinku tehdä? Tota mä voin ainakin kääntää, mutta mitäs tekee? Ai saatana, nyt mä tajun mitä täällä oikeesti on tehty. No käännetäs toi nyt kokonaan. Penkki kaatu. Taas orbi. Joo, eli jo kummatkin puolet taitaa löytyy 3 orbia. Ja sitten se on siinä. Joo, tossa. Ai saatana, viturunku Alexander. Missä katseetkin luuraa, saatana. Okei, ja mun pitäis päästä niinku täältä turvassa pois. Joka ei muuten onnistu. Tästä tulee ihan vitun varmasti joku zombi. Jes, pääsin pois. Haha. No niin, ja sitten pentagrammi taas. The cradle is ready. Good. You're a man. How can you partake in this? Is he all right? He is one of the wicked. Don't pay his lies. Send the attention. I'm not a madman. It was an accident. He set a man on fire. It wasn't my fault. Why won't anyone listen? That's horrible. Of course. We are dealing with monsters here. Hittu, mulle tulee koko ajan paha fiilis, kun toi Daniel... Ei Daniel ja... No, Alexander enemmän. Oi, mä en halua tietää mitä tällä Alexander on tehnyt sille miehelle, mutta pääasia on siinä, että mä löysin orbin. Täällä mun ei tarvitse tehdä enää mitään, joten että vittu täältä. Mä, se on muuten varma, heti kun mä otan viimeisen orbin, niin kuuluu huuto. Paikka alkaa sortua ja mitä tahansa voi odottaa täältä paikalta. Pelkään melkein omaa varjoni kohta. Joo. Mitä nää on tää tehnyt? Ai saatana! Oo, vittu toi on varmaan tuntunut oikeesti. Ja vielä en sano minkä kohdalta, mutta kyllä näette itekin. Ja nyt tapahtuu kauheita, ootteko valmiita? Mitä vittu tuolla on?
Okei. Nyt mä haluun täältä pois. Mä aloin jänistää jo. Kaikkee kauheuksia. Sit kellatkaa jos toisitte ite tuossa asemassa. Teitä kirjoitetaan tolle. Ai saatana, mutta varmaan sattuisi. Hoho. No niin, Daniel, älä välitä niistä. But if you could find it in your heart to gather the ingredients for Vyr's target before attempting to mend the ore, there might still be a chance for you to save him. Please, my faith is in your hands. Joo. Mitäs mä sain lisää tänne tietoon? Okei, on speak one. Lalalala. Warp need enter intersum in the PS Lyske in the Torture Rooms. Eli Torture Rooms mun. Hiljaa. Eli tortume ruumista, missä ikinä onkaan. Onko se tämä? No, mennään tänne. Niin joku semmonen huone. On jotain, johon mun pitää laittaa ne orbit. Mikäs paikka tää sitten oli, kun mä ois ostaa tätä? Nave. Onko se joku navetta? Tuntuu ainakin se. Sleep! Oh! Vittu mä pelastuin. Mitä vittu mulle käy? Vittu mä vapisen justiinsa. Moi! Oliko toi pelin tarkoitus, että mä kuolen? Enhän tosta ei voinut mitenkään paeta oikeesti. You had me worried. Quite frankly, I'm not sure what to do with you. I hold no grudge against you, Daniel. We are so very much the same, you and I. Did you really drink from the amnesia mixture? It does explain so much of your behavior. You never did. Joo, lässyn. Mä en vittu pasku tää ove. Ei. You talked about redemption. How you would face the orb's shadow and save our work. And me. I will grant you another chance to redeem yourself. You can wait here and stop the shadow. Thank you, friend. Okei. Mitä vittua? Cell doorist. Okei. Okei. No niin. Tarkkaile huonetta. Vai onkohan tässä silleen periaatteessa kaksi vaihtoehtoa, miten tän niinku voi päästä läpi? En tiedä. Mutta toi on ainakin vitun pelottava. Tollain ei saisi tehdä pelissä. Ainakaan tämmöisessä pelissä. Tai no. Katsotaan, siirretään tää sänky vähän pois tieltä, niin katsotaan tätä nurkkaa. Mä just täysin, että kerrostalossahan on hiljaisuus jossain vaiheessa. Niin mä ajattelin, että onkohan nyt joku ottanut herneet nenänsä ja tulee kohta pimpottaa mun ovikelloon tai meidän ovikelloon. Niin. Että mitä vittu sä huudat täällä? Joku pikku tyttö. Että mä taidan... Hetkenä.
Tähän on rikki vähän sen, niin pääsisikö tosta kaivertamalla läpi. Se on metal. It's not use. Okei. Köysi. Ei voi useta. Ei voi useta. Hei! Noin! Sä tulet mulle ja... Irtoa! Miks et sä irtoa? Mitä sua pitää helpottaa? Näin! Come on! Mulla on vittu... Mulla ei nyt... Tuo aikaa tämmöseen. Vittu, kuolenko mä tänne, jos mä en saa tota aikaisin vedettyä? Vitu. Vittu. Okei. Katotaas nytten. Toi nyt ei ainakaan lähde. Joo. Irtoisko se nytten tolla? Ei, tää on vaan ajan kulutusta. Toi ei lähde tosta. Vaikka kuinka vispaan siinä. Se ei vaan lähde. Mun käsissä ainakaan. Mitä? Hetkenä. Missä se on? Tossa. Mennään tosta. Vois kyllä päästä, jos ton nyt saisi irti jotenkin. Mä sain tuolta ton irti, mutta en mä sillä tee mitään. Tää... Stringit, tai mikä nyt onkaan. Mitä se muuten sanoo mulle? Okei. Olisiko Timo Hantti? What the fuck? Täällä tapahtuu. Ei oo muuta tapaa irtoon nyt. Perkele. Mä sanon tätä hommaa. Miten ois, jos... Ei. Ei. Ei, no niin. Haluuks tää Alexander, että mä niinku vispaan tätä metallia tässä niinku vuoden? Jep, mulla alkaa loppua aika täällä. No niin. Okei, ajatellaanpas nyt vähän se. Mulla on selli, jossa heiluu tämmönen. Mulla ei oo mitään työkaluja, millä mä voisin sen rikkoa, paitsi luu. Kuka sitä haluaisi?
Mä sain metallipalan. Ja köyttä mulla on. Mutta se ei halua yhdistyä tohon noin. Eikä toi halua pysty mihinkään. Tässä siis nyt on heitetty jonnekin tonne kauas. En. Pääsisimme tästä läpi. Vittu mene siitä, saatana. Mähän tästä muuten menen läpi. Ei. Tästä pääsee läpi, mutta ei halua irtoa. Olen ku... Tää mitä on? Okei. Mä en nyt taju tätä. Mä menen kattoo vähän, jos löytyis vaikka netistä tai jostain vähän apua. Joten se on hetkeksi aikaa moro. Juh, morista. Vittu mä oon sokee. Siis tässä on koko ajan ollut tämmönen kohta, josta voi hakkaa. Ei saatana. Ja sitten tostakin ja näin. Huhhuh. Pääsin vähän pois sieltä. Kyllä kauan kesti. Päästi tähän sen li... Teinkö mä taisi jotain väärää? En, mutta täällä on nainen. Mistä se ilmestyi tohon? Okei, ei se ookaan nainen, se on mies. Ei katso tarkemmin enää. Okei, eli toi... Koko juttu oli suurta kusetusta. Saatana on vailasti tehty koko paska. Okei, ja tuolla on vähän lamppuöljyä, hyvä juttu. Siis kauan mä oikein vispasin sitä edes. Ja mietin, että mitä pitää tehdä. Aika saatanan kauan. Mitäskö sitä alkaa... Jota pätkitteleppä melkein. Jep, jep. Mutta nyt lähdetään... Locked. Finkey, open the door, joo. Eli avain pitää löytää. Etsitään, etsitään. Onko näissä pulloissa? Tai tuolla. Hetkinen. Näin. Hämmästyin englannin taidostani. Ai ai ai. Ja nyt nopea juoksu. Pois tieltä! Väärä. Yes. Ovi. Pois. Nyt. Huh. Karma se vaan.
Nyt mä helvetti halun sen Aleksanderin veren tänne. Mä nistin sen nartun. Ja täältä tarvii valoa. Ei näitä. Please. August 1839. Tonight, we will unlock the power of the orb and ultimately banish the shadow hunting me. I feel it closing in on me, and I fear for my life more than ever. Just outside Altstadt lies a small settlement where Zimmermann, a dairy farmer, lives with his wife and three children. Visit was unexpected, and Alexander was able to strike Zimmermann down without alerting the others. As he went to take care of the farmhands, I began to look for the children. We should have more than enough prisoners to finish the ritual now. Sairas murhaaja. Tuo Aleksanteri. I'm back. Ja nyt katsotaan mitä täältä löytyy. Väärä suunta. Ei mitään. Hehehe. Et saa lankaas takas. Nilk. Joo. Nopea sprintti tänne. Ei pysty juokse. Miksei? Jep, jep, jepulis, jep. Ai saatana. Tässä alkaa hermot menee jo. Joo, tonne mä vielä menen. Katsotaas tää paikka ensimmäisenä. No ei tännekään voi mennä. Ai, tänne pakko mennä. Saanko tuota lankkuu vähän se? Pakko se on mennä. Ai. Tästä... Ei sitä voi siirtää. Harmi. Sitä olisi voinut, jos tiukka paikka olisi tullut, niin päästä pois nopeen. Tätä ovi auki tällä kertaa. Moi! Kukahan täällä? Älä please tuu zombi mun takaa, äläkä edestä. Hän itkee kohta. Ihan vitun pelottava kohta. Oi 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 oi. Okei, tänne vaan. Nyt ei muuta aleta tutkia mitään. Tää voidaan tutkuttaa valossa. Mikä siellä on välissä? Tästä toiseen suuntaan. Totakohan mun pitää käyttää hyödykseni jossain. Oisko? Oisko orbit sinne? Ei. Katotaas nytten. No pitääks mun ois luu laittaa sinne? Ei. Mikä tämä on? Cannot right now. No, on taas sittenkin ollut päällä. Eli mä varmaan... tarviin jotain ainesosia, jotka ei varmaan heti löydy täältä. Mitäs täältä takana oli?
Okei. Joo, mun on pakko nyt katkaista tässä. Mulla on saatana monen kusihätä. Jatketaan kohta.